Mennään tuonne verkkokauppaan tutkimaan, mitä siellä on. Löytyykö sieltä mitään verkkiksestä? Tämä ei löyty. Ovi aukeaa. Tore. Tore. Myymälää. Tutkimaan. Tutkimaan. Täällähän on iso hieno vii. Painetaanpas power-nappia. Käynnistyyks tää vii? Ei käynnisty. Miksi vii ei käynnisty? Käynnisty nyt. Oletko vain rekvisiittä? Joku resettikin on. On siinä ainakin hienot ohjaimet. Hienot ohjaimet ja on siellä vii. Pieni vii on ison viin sisällä. Kyllä. Kyllä, kyllä. Vitsauskoneita on paljon, missä se on. Tietokoneen laukus. Jossain on näkin tossa paikka. Tämä on hieno paikka. Siellä on Macintosh ja Acer. Täällähän on verkossa koneita nyt. Admin base. Ei pysty yhdistämään. Kaikki. Tietenkin on admin base. Siinä on Cinema Display. Nekin on hieno. Cinema Display, 30 tuumaa. Kipömpeli. MacBook Air adaptereita on. Muuta tällä. Ustomuoto, millähän se on painettu tuo. Tuommoinen läpykkä siihen laitettu. Mielenkiintoista. VoIP-puhelimi. Huvitsun läppäreitä. Kaikkia on. Siinähän niitä läppärilaukkuja on. Tarkule. 55. Ja tästä semmoista muuhintasta on kuin tuommoista tasahintasta. Pirun tasahintasta. Siinä on, mutta näyttää painavalta. Huokaus tulee, kun katselee, että tukkaanu. Että joo. Kyllä, no. Tästä nyt sinun